Jossa. Nyt saako? No niin, ja netti sen Petralle. Kannalla iske. Ja täällä uusiksi vielä, siitä tuli vaan kärmälle. Oikein kunnolla pyörittelet sitä siinä naamassa. Pyörittelet sitä. Ja kunnolla pyörität sitä. One humor, please. Nyt pitää olla maassa. Minä on painassa! Mikä on tuolla? Se tippuu ihan osioihin. On ripsissä käy vaan niinku Lauralla. Eiks Taru vuoro nyt? Ei. Ota kuva. Ja nyt loppuu, heippa!